Mä oon Hanna Rinne ja mä teen hoitotöitä. Mä oon 3 lapsen äiti. Ja mulla on aina ollut haaveena jo lapsesta lähtien, että pääsis laivalle töihin. Mitä mä odotan tältä päivältä? Kattavaa laivan, että mitä tää laivalla tehdään ja mitä tehdään niin kutsutti kulisseissa. Kun on aina ollut matkustajan roolissa, niin sitten näkee vähän sen, että mitä se näiden arki täällä on. Mulla on tää laivaimen haave tullut lapsuudesta yhdestä telkkarissa nähdystä Silja Lainin mainoksesta, missä oli tämmöinen työntekijä, joka kertoi niin kuin laivatyöstä ja mitä kaikkea hauskaa ja tapahtuu laivalla. Ja jo pienenä sitä ajattelin, että vitsi, toi olisi kyllä kiva työ tehdä tuommoista hommaa. Kyllä mä voisin uraakin vaihtaa ja voisin ajatella olevani ehkä töissä jopa laivalla. Jos vaan sinne mahdollisuus tulisi, niin kyllä voisin. No päästä tutustumaan laivaan ja niin se oli ehkä sitä kaikista kivointa ja nähdä semmoisia paikkoja, mitä ei matkustajana näe. Ja sitten käynti laivan ohjaamossa oli tosi hieno kokemus. Sieltä oli tosi hienot näköalat ja näki paljon semmoista, mitä ei tavallinen matkustaja näe. Sitä, että tuleeko tästä mulle uusi ura, niin sitä ei voi tietää. Aika näyttää sitten, että voi olla. Oli todella mukava päivä, että kiitos. Kiitos Siljan henkilökunta ja Sereneille, että sain tulla tutustumaan teidän laivaanne ja teidän työhönne.